Moi, mä esittelen nyt Odo 3 älysormuksen. Tää on kaikkea muuta kuin pelkkä sormus. Tää on oikeastaan sun älykäs hyvinvointikumppani, joka kulkee äärettömän huomaamattomasti sun mukana joka päivä. Tän sormuksen avulla sä pystyt esimerkiksi seuraamaan sun unen laatua ja unen kestoa. Jokaisen yön jälkeen sä saat arvosana sun nukutusta yöstä. Miten hyvin sä oot nukkunut, miten paljon syvää unta, remunta ja näin poispäin. Sen lisäksi tää sormus seuraa sun askelmäärää, kalorinkulutusta ja kuljettua matkaa. Ja sen lisäksi tässä löytyy muun muassa 3 erilaista urheilutilaa, pyöräilyä, juoksua ja kävelyä varten. Ja kaikkien näiden lisäksi tämä sormus seuraa todella tarkasti sun sykettä, sun kehon lämpötilaa ja veren happipitoisuutta. Ja kaiken sen datan, mitä tämä sormus kerää, niin se synkronoi automaattisesti tämän mukana tulevaan älypuhelinsovellukseen, Isoring-appiin. Eli sä pystyt helposti ja näppärästi näkemään yhdestä paikasta erilaisten graafien ja kuvaajien avulla, että miten sä oot saanut sun aktiivisuustavoitteissa ja hyvinvointitavoitteissa saavutettua. Hyvä puoli tässä sormuksessa on myös se, että tämän akku kestää lähes viikon, joten ei huolta, ei tarvitse olla joka päivä lataamassa. Mutta siinä vaiheessa kun tarvii ladata, niin pakkauksen mukana tulee tämmönen magneettinen lataustelakka. Sormus napsahtaa sinne kiinni, ei ole tippumassa mihinkään. Ja kun se on taas täynnä, ei muuta kuin sormeen vaan ja eteenpäin. Mikäli sä haluat viedä sun hyvinvoinnin seurannan uudelle tasolle, niin tilaa Odo 3 älysormus.